Toinen päivä Riikassa vauhdissa ja aamulla on yhdet pelit molemmilla joukkueilla ja edessä on vielä jännät. Mitkä on ennakkotunnelmat vastuuvalmentaja? No joo, aamulla oli toi Morttien peli tossa noin ja se oli huikea peli, että valmistauduttiin hyvin ja tehtiin pieniä ketjumuutoksia ja vietiin valkovenäläisiä 7-1 ja peli oli aika kova, kun 4 kaveria loukkaantui siinä pelissä, mutta voitto tietysti parantaa haavat, etteiköhän ne kaikki ehkä yhtä lukuun ottamatta ole rivissä tuossa illan puolivälieräottelussa, että se on tietysti se suuri ottelu, jonka voittaja pelaa mitaleista ja välieristä, että se on se niin sanottu Game 7, vaikka se tässä turnauksessa on se Game 5, että täytyy toivoa nyt, että tämä iltapäivän ohjelma tässä onnistuu. Verit pelasi hyvän pelin, mä näin sen lopun siitä, niin sitä hallittiin, mutta että tietysti maalintekovoimaa ei ole ihan yhtä paljon siellä, niin ja Mallissa pelannut huikeasti ja aamulla oli tavoitteena mitalit ja Verteillä pääsy Inbox-areenalle ja siinä vauhdissa ollaan, että Vertit nyt viimeiseen peliin ja vastustaja on tietysti aika kova, mutta toivotaan, että saadaan hyvä peli aikaiseksi ja sitten Verteillä onkin jäähallin vaihto, että siinä on oikeastaan taivas ja helvetti rajana, että voitolla mennään tai Surillakin mennään tuonne Inbox-areenaan ja Poppilla mennään tuonne Akademikaan, mikä on aika kauhea paikka. Mortit valmistautuu siihen isoon otteluun ja Mortit on itse ehkä suurin riski siinä, niin että saadaanko peli kulkemaan, mutta toivotaan ja tehdään parhaamme. Jännitystä riittää. Kiitoksia.